ystävät, tutut ja tuntemattomat, entuudestaan tuntemattomat, nyt kohta jo tutut, tervetuloa lavalle. Mahtivammaa, että meillä on täällä tänään Pyhän Hengen tulee kesäjuhlat ja sitten Seppo Välimäkikin on luvannut palvella juuri voimassa ja tulessa. Kyllä. Päivän ohjelma menee silleesti, että tuossa noin 16:30 aikaa otetaan vähän syötävää ja sitten ehkä sen perään rahvitkin ja sitten taas jatketaan ja sitten se menee illasta niin pitkään kuin menee ja sitten otetaan taas iltapalaa. Sitten yritetään löytää jonkinlainen yösiä ja joillekin se on luvattu ja toiset joutuu jonkun kiven alle kaivautumaan ja huomenna me jatketaan sitten kello 12 ja taas mennään vähän samankaltaisella konseptilla. Mutta kiitos kun olette tulleet, on hauskaa, että on ihmisiä vähän kauempaakin. Pisin matka, joka tiedämme jonkun kulkeneen, niin on Kemistä. Tervetuloa Sirpa! Matti on luvannut tulla johtamaan meitä vähän tähän alkurukoukseen ja mihin muuhun katsotaan. Joo, tervetuloa minunkin puolestani. Mä oon Matti Ilomäki ja sellaista infoasiaa vielä, jos kaikki ei tiedä, niin esimerkiksi vessat löytyy suoraan. Mennään keittiöllä pitää tuosta. Sieltä löytyy vessapuoli. Muuten Harri varmaan päivän epistolan tässä jo kertoo. Ja ei mene. Ja Seppo varmaan kertoo itsestään pikkusen tarkemmin sitten, pääsee tässä mikin varteen. Jos jo, täällä ei ole kaikki tunne vielä se. Mutta mä sain tähän alkuun Jesajasta ja psalmista pari jaetta, joka sopisi mun mielestä ihan hyvin tähän viikonloppuun. Hän antaa väsyneelle väkeä ja voimattomalle voimaa. Yllin kyllin! Joo, kiitos Jeesus. Ja he käyvät voimasta voimaan, he astuvat Jumalan eteen. Ja viipyvät Jumalan läsnäolossa. Tämä oli mun lisäys, tämä viipyvä. Me viipymme täällä nyt 2 päivää Jumalan läsnäolossa. Ja Jeesus, avaa meidän sydämme. Ja todella viipymään sinun läsnäolossasi. Kääntämään katseemme Jeesus sinulle. Unohtamaan tämän maailman murheet, päivänmenot ja toi useimmille varmaan meille jo liian kuumat päivät. Täällä on meillä viileet oltava. Ja kiitos Pyhä Henki, sä virvoitat ja vilvoitat meitä täällä edelleen ja täytät hengenäsi. Oi! Ja tule ja ilmesty meille oikein voimallasi ja tulevasi tämän viikonlopun aikana. Kiitos Jeesus. Ja otetaan tähän vaan ylistystä alkuun. Sitten päästetään Seppo vapaaksi. Se lausutaan tämmöinen julkaisu. Sano näin, rakas Jeesus, avaa sydämeni sinut tänään. Avaa sydämeni sinut tänään. Avaa koko elämäni sinut tänään. Avaa koko elämäni sinut tänään. Kosketa minua tänään. Kosketa minua tänään. Odota Pyhän Hengen tulen voima tänään. Odota Pyhän Hengen tulen voima tänään. Paranna vapautta ja uudista minua tänään. Paranna vapautta ja uudista minua tänään. Täytä minua kirkkaudellasi tänään. Täytä minua kirkkaudellasi tänään. Enemmän kuin koskaan. Enemmän kuin koskaan. Vuorata Pyhän Hengen pilvi yllämme. Vuorata Pyhän Hengen pilvi yllämme. Lisääntyä kirkkaus. Lisää tulta. Parantumisia ihmeitä ja voimatekoja. Meidän keskuudessamme tänään. Tuli on sinun ylläs. Tuli.
sydämessä itseäsi. Olennaisen asian pyhänen tulen ilmestymisessä on, että siinä ilmestyy Jeesuksen ehdoton auktoriteetti. Auktoriteetti, jota tässä ei voi neuvotella. Kuinka moni on huomannut, että uskovan on taipumus neuvotella pyhänen kanssa? No, ehkä sen Jumala ihan niin sitä tarkoittaa. Mutta tulessa on tämmöinen ominaisuus. Emme voi neuvotella, vaan me voi vain antautua. Taipua sulautua. Ja mikäs meidän on antautumisessa tai sulautumisessa, koska pyhänen tulen toinen olemus on Jumalan rakkaus. Valtava rakkaus. Maailma kaikkeuden luojan suurin rakkaus ja kirkkaus kiinnostuu pyhänen tulessa. Nyt me ymmärrämme, että tämä Jumalan tulen olemus ei voi tulla ikään kuin tuosta noin vaan, että miksi Herra et vuodella tuultasi, koska kysymys on semmoista voimasta, että asteen täytyy valmistautua siihen, asteen täytyy puhdistua, asteen täytyy tulla kestäväksi määrätyllä tavalla. Tulen voima ei ole tullut tuuhaamaan tai synnyttämään ihmisille ongelmia, vaan vapauttamaan ihmisen pimeyden vallasta. Ja uudessa syntymisessä tämä pyhänen tuli oli olemassa jo. Tämä tulen siemen, tulen alku, tulen pienimuotoinen vaikutus oli uudessa syntymisessä jokaisen meidän sielussa. Mutta siinä vaiheessa monikaan ei tunnistanut ehkä tulta. Joku on voinut tuntea tulen läsnäolo niin, että sä oot käynyt jonkun todellisen syvän puhdistusprosessin samalla, kun sä oot uudessa syntynyt. Mutta usein ei ole näin käynyt, vaan sä oot kokenut vain joku synnin tunnon ja vakuuttuneisuuden. Mutta sekin on käynyt tulen vaikutusta. Tästä pyhänen tulen vaikutuksesta, synnin tunnosta alkaa kaikki pyhänen tulen valtava yliluonnollinen virta. Synnin tunto on välttämätön, että ihminen vapautuu tai avautuu sisäisesti Jumalalle. Ihminen sielu on semmoinen, että sielua ei saada väkisin vapaaksi, mutta kun ihminen alkaa kokea synnin tuntoa, syntituskaa, niin sitten hän alkaa sisäisesti avautua ja antaa elämänsä alueita lisää Jumalalle. Hänen tulen kosketus synnyttää todistuksen pääsystä isän yhteyteen. Hänen tulessa on selittämätön kirjo erilaisia vaikutuksia. Pienikin pyhänen kosketus synnyttää suuremman halun puhdistaa elämää. Suuremman vihan imettä vastaan. Ja se johtaa siis vapautumiseen demonisaatiosta traumoista ihmisen sielun ja ruumiin elämän alueella. Mutta pyhänen tulen syvä vaikutus täytyy ilmestyä myöskin sairauksien parantumisena. Me olemme kokeneet monenlaisia pyhän hengen tulen kosketuksia, mutta pyhänen tulessa on sairauden mitätöivä kirkkaus. Tämän tulen ulottuvuuden me tarvitsemme tähän maailman aikaan. Me tarvitsemme, seurakunta tarvitsee, sinä tarvitsemme, tarvitsemme. Pyhänen tulen sairaudet parantava ja mitätöivä kirkkaus, kosketus. Uusi luonnistyö hengessä, sielussa ja ruumissa. Tämä pyhänen tulessa uvottaminen on vapaaehtoinen prosessi, vaikka se on määrätty. Jumalan maailmassa ihmeiden periaate, kaikki on määrätty. Mutta silti se on vapaaehtoista, joten et voi suorittaa mitään, et voi parantaa itseäsi, voit vaan uskoa, janota ja antautua.
uskoa, jännottaa ja antautua. Pyhänkin tekee loput, Jeesus tekee loput. Sinä saatat syntituskassa, se tiedostaa joitain esteitä, ongelmiasi. Mutta toisia esteitä ei edes näe, mutta Jumala näkee. Ja tuli koskettaa, poistaa ne esteet. Vapauttaa sen niistä. Sinun tulee nähdä Jeesus kaikkia esteitä suuremmalla kuin kai. Pyhänkin tulee koskus vakuuttaa sinut siitä Jeesuksen suuruudesta. Hänen kaikki valtuus riittää. Välittömästi, koko ajan, jatkuvasti puhdistamaan ja vapauttamaan ihmisen. Jos sä oot pyhästä hengestä ilmestyksen, sellaisen ilmestyksen, että sä oot tekemässä kaikki valtion Jumalan kanssa, jolle kaikki on mahdollista, niin silloin se etenä olet epäuskoon, epätoivo, vasemmustappio lähtee. Jeesus pyydetään, että nyt jos sä vuodat sellaisen ilmestyksen hengen, sellaisen kikkauden sisäisen vaikutuksen, tulen sisäisen kosketuksen, joka ulottuu jokaisen meidän sielumme, henkimme ja sielumme ja ruumille, syvimmille alueille, DNAhan asti, ja poistaa jokaisen epäuskon, poistaa jokaisen kivun, sairauden, juuren, ytimen, tämän pahuuden ytimen, juuristojen syvimmät, pimeämmät alueet, puhdistaa, poistaa, että me saamme jokainen kokea tänään ja huomenna, me saamme kokea kirkkauden läpi murron, shikroiden parapuoli, pöydän tuli, Hän tulee nyt täällä meidän yllämme. Varataan voitelu on nytkin meidän yllämme. Amen. Täällä näin, varataan voitelu. Sun ei tarvitse yrittää eikä ponnistella. Sä annat tulen laskeutua, tulen koskettaa. Niin hän muuttaa sen. Pyhän kosketuksen muutenkin on avain luopua sielun kontrollista. Tietysti demonisaatiosta täytyy luopua, mutta sitä ne on alkeisoppeja, mutta luopua sielun kontrollista, sellaisesta sielun maailmasta, jossa ihminen haluaa pitää narroja käsissään, ihminen haluaa jollain tavalla säätää sitä, mitä Jumala tekee. Minä haluan pitää kiinni omasta elämästäni, sen sijaan hittää Jeesuksen kirkkauden pilviin. Sano näin, rakas Jeesus, luovutan sieluni kontrollin pois. Luotan sieluni kontrollin pois. En halua kontrolloida omaa elämääni. En halua kontrolloida omaa elämääni. Vaan antaa minua sinulle. Minä johdan omaa elämääni sinun kanssasi. Mutta minä en halua kontrolloida elämääni sinun ulkopuolellasi. Jeesuksen nimessä. Isä on määrännyt sinut työn, joka tulee. Kosketukseen ja tule sovellettavaksi. Tämä on hämmästyttäviä nämä Jumalan valtakunnan totuudet. Silloin kun ihminen on vasta uskoon tullut, niin hän ihmettelee, että miten tämä kaikki voidaan saavuttaa. Että onko tämä yleensä mahdollista. Mutta sitten kun sä menet lähinnä Jumalaa, pyhänkin täyttää sinua lisää, puhdistut maailmallisesta ajattelusta, demonisista traumasta, niin sä tulet yhä vakuuttuneemmaksi siitä, että kaikki, mitä on kirjoituksen ilmoitettu, se on juuri niin, ja se on juuri sinun elämäsi, juuri niin, kaikki, mitä on kirjoitettu, se on juuri niin. Ja olet vakuuttuneet siitä. Tämä pyhän hengen tulen lupaus on määrätty. Hämmästyttävää on, että kaikki ei astu siihen. Tavallaan se on hämmästyttävää, koska siinä olisi kaikki ratkaisut. Mä oon vakuuttunut moni vuosien ajan siitä, että tämän ajan kristillisyyden suurin ongelma on liian pieni pyhälähdön täyttyminen ja pyhälähdön tulen tuntemansa lähes nolla. Pyhälähdön tulen olemusta ei julisteta, pyhälähdön tulen olemukseen ei antauduta, vaan se jää joksikin vaan semmoiseksi Raamatun lukuteoriaksi, kun se tapahtui kerran opetukselle heiluntiin. Mutta tämä on jatkuva prosessi. Me olemme jatkuvassa pyhän hengen upottamisessa. Nytkin tapahtuu jatkuva pyhän hengen tulessa upottaminen. Uskotko, että pyhän hengen pääsee sun elämän kaikilla alueilla? Silloin kun sinä avaat elämäsi, niin hän pääsee elämänsä kaikilla alueilla. Amen. Pyhän hengen tulessa upottamisen kautta ihminen saavuttaa elämänsä päämäärän, uuden liiton päämäärän, joka on yliluonnon yhteys isään. Jeesuksen pyhässä hengessä esteety yliluonnon yhteys, jossa sielun häirintä ja demonin häirintä on loppunut, ja se on palannut Jumalan yhteyteen, joka on pelastuksen siunaus. Sinä
tulet osalliseksi Jumalassa tulosta katumattomasta elämästä Pyhän Hengen tulen kautta. Saat katsoa Pyhän Hengen tulta. Tästä tulesta virtaa Jumalan elämä. Virtaa minun kaikki, mitä minä tarvitsen. Tästä tulesta virtaa kaikki, mitä minä tarvitsen. Ylenvaltaisesti. Ja tämä tuli, joka virtaa tässä Jumalasta, niin se on minun todellinen elämäni lähde. Pyhän Hengen tuli on sinun todellisen elämäsi lähde. Pyhän Hengen tuli ei ole sinulle vieras, se ei ole joku ilmiö toiselta planeetalta. Vaan Pyhän Hengen tuli on Isän rakkaus, se on sinun todellisen elämäsi lähde. Se on sinun todellisen minuutesi ja elämänsä tarkoituksen synnyttävä voima. Kaikki elämänsä tavoitteet toteutuvat Pyhässä Hengessä ja tulessa odottamisessa. Sitten tämä Pyhän Hengen tulessa odottaminen niin vapauttaa mielen ja sielun järkisopeista päätelmistä, jotka ovat hyödyttömiä, päätelmistä, jotka vastustavat Jumalaa. Tulee syvin mielen muutos heti sinä sekuntina, kun tuli on läpäissyt sun elämän, niin sun mielesi on muuttunut salaman nopeasti ja sä et ole sama ihminen enää. Sä pystyt enää palaamaan siihen vanhaan. Tämä on tapahtunut peruuttamaton vahinko vanhalle ihmiselle tulee. Peruuttamaton. Vanha meidän poistuminen näyttämättä. Ja uusi luomus nousee esille. Tämä on mielenmuutos, mielenmuutoksen voima. Kuinka moni haluaa, että Pyhän käyttää sinut oikein todelliseen mielenmuutokseen? Sano näin, rakas Jeesus. Rakas Jeesus. Vie minut todelliseen mielenmuutokseen. Vie minut todelliseen mielenmuutokseen. Todelliseen kääntymiseen. Todelliseen kääntymiseen. Jumalan yhteyteen. Jumalan yhteyteen. Pyhän Hengen tulee sovuttamisen kautta. Pyhän Hengen tulee sovuttamisen kautta. Minä ymmärrän, että oma tietoni on vähäinen. Minä ymmärrän, että oma tietoni on vähäinen. Ja enimmäkseen vastustaa Jumalaa. Enimmäkseen vastustaa Jumalaa, että se pannaan syrjään. Joten se pannaan syrjään. Anna ilmaisuus tieto Pyhän Hengen tulessa. Anna ilmaisuus tieto Pyhän Hengen tulessa. Jumalan viisaus Pyhän Hengen tulessa. Jumalan viisaus Pyhän Hengen tulessa. Jumalan rakkaus Pyhän Hengen tulessa. Jumalan rakkaus Pyhän Hengen tulessa. Että tämä on Jumalan usko Pyhän Hengen tulessa. Jumalan usko Pyhän Hengen tulessa. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Amen. Matteus 4.17. Siitä lähtien Jeesus rupesi saarnaamaan ja sanomaan, kääntykää, ajatelkaa toisin, sillä tällaisten valtakunta on tullut lähelle tai käden ulottuville. Jeesus alkoi julistaa mielenmuutosta. Mä uskon, että me emme tarvitse Jumalan kanssa niinkään paljon siitä, että me rukoillaan, Herra, vuorota tuultasi. Vaan sitä, että Herra, auta mielenmuutoksen, että mä otan sen vastaan, mikä on jo annettu. Koska se on enemmän totta, että me otamme vastaan se, mikä on annettu. Ihmisen sielussa on uskomattoman paljon roskaa. Mä oon huomannut sen tässä omassakin elämässä, mutta sitten välillä haastattelen muitakin. Tämmöistä on tässä maailmassa. Mutta Pietari toteaa tämän saman, kun hän selittää, että hän tulee vuorokosta Jerusalemassa, niin hän sanoi, kääntykää ja ajatelkaa toisin ja antakoon kukin teistä tulla otoksi itsensä Jeesuksen Kristuksen nimeen syntien anteeksi saamiseksi, niin te saatte Pyhän ja lahjan. Sillä teille, teidän lapsenne, tämä lupaus on annettu ja kaikki, jotka kaukana ovat, ketkä ikinä Herran, Herran Jumalamme kutsuu. Tästä seuraa se, että lopuimmaksi Pyhän Hengen vuorotus teistää väärä ajattelu, väärä mielen tila, väärä sielun tila. Lahjo on annettu, tämä lupaus on annettu, pelastus on olemassa, varsinkin uudessa syntyneellä pelastus on kaikki olemassa. Väärä ajattelu, sillä on niin paljon sielussa uskonnollista, demonista, traumaattista ajattelua. Okay. Mutta nyt julistetaan sitä, että Pyhän Hengen tuli läpäisee kaikki ne esteet, kaikki ne rakenteet, jotka ei ole antautuneet Jumalalle vielä. Tule koskus. Tuli pystyy koskettamaan semmoista, mitä me emme tiedä. Ja meissä voi olla paljon semmoista, mitä me emme tiedä. Kyllä meillä on tarkkaan kaikkea selittää meille, mutta Pyhän tuli on sinne varten. Hän johtaa meidät tähän kirkkauden kohtaamiseen. Amen. Vain Pyhän Hengen tuli pystyy sovittamaan ihmisen Jumalan kanssa. Niin kuin Jumala on tarkoittanut.
niin kauan kuin ihminen yrittää neuvotella tavallaan konsensusta Jumalan kanssa, yhdistetään ihmisen omia suunnitelmia ja Jumalan suunnitelmia toisiinsa, niin ei tapahdu vielä mitään. Mutta Pyhä Henki tuli oikeasti sovittaa ihmisen Jumalan kanssa. Ja silloin ihmisestä tulee hengeltään, sielultaan ja ruumiiltaan Jumalan poika, Jumalan tytär. Ja se tarkoittaa syvää nöyrtymistä ja antautumista, Jeesuksen auktoriteettiin sulautumista, Pyhän Hengen voiton sulautumista. Pyhän Hengen tehtävä on tuoda tämä vakuuttuneisuus tästä mielenmuutoksen tarpeellisuudesta. Johannes 16 ja 8. Ja kun hän tulee, niin hän näyttää. Amen. Siinä on sana eleno, joka tarkoittaa todistaa jonkun olevan väärin tyhjentävällä tavalla, ratkaisevalla tavalla ja vakuuttavasti. Siis Pyhä Henki näyttää tyhjentävällä tavalla, ratkaisevasti ja vakuuttavasti maailman syylliseksi ja tuomituksi ilman Jumalaa. Tämä on se Pyhän Hengen tulen voima. Koskien Jumalasta eroon joutumista, koska he eivät usko minuun. Tämä on Pyhän Hengen päämäärä, saada ihminen ero niin irti traumoista, demonista, valheista ja vääryyden ikäistä, saada ihminen irti tällaisista rasitteista, traumapesäkkeistä, jotka sotii Jumalaa vastaan. Pyhän Hengen tuli vaikuttaa ihminen sielussa polttoon puhdistautumisen ja muutoksen tarpeen. Jokainen meistä on käynyt tällaista tilannetta, mutta nyt olen siinä hetkessä, että sinun ei tarvitse nyt miettiä, mitä syntituskaa sinulle nyt tulee tänä päivänä tai huomenna. Tältä kautta, vaan sinun tulee antautua vaan ihan ajatella vaan, nyt tuli virtaa, nyt tuli koskettaa, nyt olen kelvollinen Jumalaa, nyt Jeesuksen veri on puhdistanut, nyt olen antautunut Jumalaa, nyt olen hyljennyt sielun voima, nyt minä antautunut Pyhän Hengen tulee Jeesuksen nimessä. Pyhän Hengen tuli on siis Jumalan yliluonnollista olemusta, todellisinta olemusta. Niin kauan kuin ihminen on matalassa virrassa, hän saa Jumalasta väärän käsityksen. Hän saa sellaisen kuvan, että Jumala on tämmöinen vähän epämääräinen ja ainakaan sovereen neuvotella muuta. Ihmisellä on niin kuin oma maailmansa ja sitten Jumala tulee välillä aloiksi korkean huonotaan. Tällainen matalan virran uskonnollinen teologia pitää murtaa. Koska Pyhän Hengen tuli on Jumalan todellinen olemus. Jos haluat tulla tuntemaan Jumala, niin sinun tulee tuntea Pyhän Hengen tuli. Pyhän Hengen tulen tunteminen on Jumalan tuntemista. Ja siinä ilmestyy sun oikea asema Jumalan kanssa. Siinä ilmestyy Jumala itse sinulle, semmoisena kuin hän on. Sinä alat tuntea Jeesuksen semmoisena kuin hän on Pyhän Hengen tulen kautta. Hänen tuli on Jumalan Isän rakkauden kosketus. Se sytyttää, puhdistaa. Siinä on uusi luomisvoima. Hänen tuli on Jumalan maailma. Jos haluaa käydä taivaassa, niin anna Pyhän Hengen tulen ensin virta sulle. Niin sinä käy taivaassa sillä hetkellä, kun tuli virta ja läpäisee sun sielusi, henkesi, ruumiisi, elämäsi, alueet. Tuli läpäisee, sinä käy taivaassa sillä hetkellä. Taivas koskettaa juuri sillä hetkellä. Tämä Jumalan tuli, Pyhän Hengen tuli on Jumalan täydellistä rakkautta ihmistä kohtaan. Samalla se on täydellistä vihaa ja torjuntaa pimeyttä kohtaan. Tämä tulen olemus on hyvä ymmärtää, kun me antaudumme etsimään Pyhän Hengen tulen kosketusta, että me emme voi ylläpitää mitään sellaista tavallaan neuvotteluasetelmaa, että kosketa tällä alueella, mutta älä tällä alueella. Tuli koskettaa juuri sillä alueella, kun hän näkee tarpeelliseksi, joten me olemme niin kuin avoimet. Täysin avoimet Jumalan edessä. Ja Jumala tuli vielä ilmestymään. Pyhänen tuli syyttää hengen ja sielun myöskin. Meissä on syttynyt hengen alueella jo Jumalan maailma, mutta meidän sielu tulee syttyä kirkkauden tulesta vielä enemmän. Sielu tulee syttyä, tiedätkö, ruumiin se tulee syttyä tulesta. Kun ruumiin se syttyy tulesta, tarkoittaa silloin sairaan lähtöön. Kivut, vaivat, painus, lähtöön. Heikko lähtee ja tuli pääsee vertaamaan sen henkisen sielullisen ruumiin ja lähettämään sen, pitämään sen terveen ja viemään sen hengen voimassa eteenpäin, mitä Jumala tahtoo. Jeesuksen nimessä.
että tulen vaikutus, paineen tulen vaikutus on nimenomaan synnyttää se rakkaussuhde, se semmoinen syvä, valtava, selittämätön kiintymyssuhde, joka vain Jumala voi opettaa ihmiselle. Nyt kun mä puhun paineen tulesta, niin mä voin vain ikään kuin sanoa ja jotenkin raamasta pintaa. Paineen tulen täytyy koskettaa sinua suoraan, paineen täytyy puhua se sinua suoraan. Mä en pysty tätä selittämään tyhjentävästi. Mulla on muutamia avaimia tähän antaa, mutta pöhän tulee suora kosketus. Selittää sinulle kaiken, opettaa sinulle kaiken, muistuttaa sinulle kaikesta, johdattaa sinut kaikkeen totuuteen. Tämä pöhän tulen kosketus johtaa polttavan kaipaukseen ja rakkauteen liittyen kokonaan Jeesukseen. Siinä on Jeesuksen yhteyteen imevä, vetävä voima, jota ihminen ei voi vastustaa, mitä ihmisen sielu toisaalta ei halukkaan vastustaa, koska kun sä ymmärrät Jumalan rakkauden, niin sä vain haluat. Herra, tätä lisää, tätä kirkkautta lisää. Aamen. Paavali puhuu tästä mielen uudistumisesta, pyhän hengen tulta vastustavien ajatusrakennelmien kukistamista. Aika paljon kaikissa opetuksissaan, mutta täällä tuonne korottolaskeri 10:4 on tämmöinen yhteenveto. Sillä meidän sota-aseemme eivät ole lihalliset, vaan ne ovat voimalliset Jumalassa hajottamaan maahan innoituksia, hajottamaan maahan järjen päätelmät ja jokaisen varustuksen, joka korottaa itsensä Jumalan tuntemista, kokemista, yhteyttä, sulattumista vastaan. Siinä on siis gnosko, se on kokemuksellinen tunteminen. Siis Jumala haluaa, että me tunnemme hänen rakkautensa, me tunnemme Jeesuksen pelastustyön sisäisen kokemisen kautta. Pyhän hengen tulen ilmestystiedon, uskon, Jumalan rakkauden yhteyden kautta sisäisesti me tunnemme Jeesuksen todellisuuden enemmän kuin järjen kautta. Ja meidän sota-aseemme ovat myös voimalliset vangitsemaan jokaisen ajatuksen Kristuksen kuulijaisuuteen. Tässä ilmestyy Pyhän hengen tuli tämän sanan toteutumisessa. Pyhän tulen kosketus tähtää, että mielin linnoitukset murtuvat. Kaikki se, mikä on sielussa rakentunut luonnollisen mielen ja demonisen traumojen kautta, siis rakentunut Jumalaa vastaan, niin kaikki tämmöinen tulee murtumaan Pyhän tulessa. Ja niin kuin on todettu, Isän rakkauden tuli on tämä Jumalan tuli, Pyhän tuli. Ja siinä pyhän tulessa Jumala käyttää kaikkein suurinta auktoriteettia pimeyttä vastaan ja ihmisen hyväksi. Minusta on äärettömän ihanaa antautua pyhän tuleen, koska siinä on semmoinen valtava, niin kuin, jos vain ymmärrät, nyt vanha ihminen kuolee, nyt uusi luomus nousee, nyt pimeyden suunnat kukistuu, nyt Jeesus ilmestyy, nyt kirkkaus täyttää. Amen. Sä menet sinne niin kuin Jumalalta. Tuosta on nyt tuli, joka on täynnä tulta, niin sä sanot kiitos Jeesus. Että on astut tulen alle. Astun mielelläni, asetan itseni, henkeni, sielun, ruumiin, elämän uhrilla. Herra, sinä saatko kokeuttaa kaikkea, mitä ikinä mun elämässä on. Ja muuttaa minut sinun tulisoskeluksessa. Hän tekee kaiken muun. Mä uskon, että tämä tulen kosketuksen ymmärtäminen muuttaa kristillisyyden kokonaan. Se muuttaa evankeliointimenetelmät, se muuttaa kaiken sielunhoitoprosessit, se muuttaa kaiken. Tulen kosketus tulee yksinkertaistamaan valtavalla tavalla Jeesuksen palvelutyötä tai meidän palvelutyötä Jeesuksen kanssa. Itse asiassa ilman tulta me pystymme palvelemaan vain vähäisen. Mutta kun sinä julistat pyhän hengen tulessa Jeesuksen suurta taivaallista ilosanomaa, niin silloin sielu ja turmeltuneet ajatusrakennat murtuvat ja demonit lähtevät ja Jumalan siunaukset vapautuvat. Nyt kertaan vielä, että pyhän hengen tulee sellainen syvin meitä koskettava Jumalan yhteyttä koskettava todellisuus on tämä, että vain pyhän hengen tuli paljastaa Jumalan rakkauden koko olemuksen. Sen, että hän on kokonaan hyväksynyt ihmisen,
mutta hän täysin on tuhonnut pimeyden. Ja hän on siirtänyt ihmisen kirkkautensa yhteyteen, jossa ihmisellä on 100% täydellisen hyvä olla, jossa ihmiset ei puutu enää mitään. Ihminen pelkää mitään, häntä ei puutu mitään. Jumalan rakkauden tunteminen on mahdollista pyhänkin tulessa odottamisessa. Sitten ilmaisuustiedon omistaminen on mahdollista vain pyhänkin tulessa. Ihmisen sielun maailma on sellainen, että siinä on ihmisen omat järjenpäätelmät, mielikuvitukset, muistikuvat, kokemukset, traumat, kaikki saattaa olla sekassa. Mutta sitten kun pyhänkin tuli koskettaa, niin yhtäkkiä sieltä nousee Jumalan ilmestystieto, Pyhän Hengen auktorisoima ilmoitus, jonka sinä voit tarttua. Se ilmoitustieto, jonka Pyhä Henki auktorisoi sinulle, niin se sisältää ratkaisun siinä hetkessä, kun Jumala ilmaisee sen. Siinä hetkessä, kun Jumala ilmaisee sen ilmoitustiedon, niin se sisältää ratkaisun. Ja sinä voit julistaa sen, omistaa sen, julistaa sen näkyvän muotoon. Ja sitten kun siellä on nämä kaksi, Jumalan rakkauden tunteminen ja Jumalan ilmaisuustiedon vastaanantaminen, niin siitä nousee sinulle yliluonnollinen Jumalan uskon olemus henkeesi ja sieluusi. Puhdistettu sielu pystyy omaksumaan Jumalan uskon. Hengessä on Jumalan uskoa puhdistumisesta alkaen, ja se tarkoittaa hengen todistusta esimerkiksi, että ihminen pääsee taivaaseen. Se on hengen todistus. Sielu ei ymmärrä sitä, miten se voi tapahtua, vaan se on hengen usko. Se on Jumalan usko. Mutta kun pyhä tuli koskettaa, niin ihmisen sielu ja henki sulautuu erikoisella tavalla sellaiseksi hengelliseksi olemukseksi Jumalassa uudeksi luomistyöksi, jossa ilmestystieto ja usko on yhdessä Jumalan rakkauden ympäröimänä, hallitsee, vaikuttaa ja laskeutuu ja elää ja virtaa ihmisestä ulospäin. Sisäinen kokeminen Jumalassa tarkoittaa Jumalan rakkautta, Jumalan ilmestystietoa, Jumalan uskoa, jotka virtaa hengen kautta sielun tietoisuuteen. Sielu sulautuu näihin Jumalan ominaisuuksiin, niin tulessa, tulessa, kuvattamisen kautta. Jos kuka pyhänen tuli, saa oikeasti virrata tämänkin ajan seurakunnissa, niin ei tarvita raamatun tunteja, ei tarvita seurantaprosesseja, ei tarvita tällaista manipuloivaa uskonnollista systeemiä ollenkaan, vaan annetaan tulen opettaa, annetaan raamatun totuudet, jotka Jeesus vahvistaa, annetaan tulen vapauttaa ja opettaa ihmiset siihen, minkä Jumala on tarkoittanut ilmoittaa itsestään. Vain Pyhä Henki, hänen tuli, pystyy opettamaan sinun sielusi ymmärtämään Jumalaa, ymmärtämään Jumalan valtakunnan totuuksia ja johtamaan Jumalan valtakunnan elämää. Monesti käy niin, että jos ei ole Pyhä Henkin tulta, niin uskonnollinen elämä muuttuu vihteelliseksi. Koko ajan pohditaan vain asioita, pohditaan, spekuloidaan, lausutaan mielipiteitä. Sitten kun tulee joku sairas siihen huoneeseen, niin ei me kerkeä, kun meillä on tärkeä keskustelu käynnissä. Mietitään, kato näitä juttuja. Kenelläkään ei ole voimaa parantaa sairaita, kukaan ei pysty ajamaan yhtään riivoja olos, ei pysty parantamaan kärpästä päänsäädöstä. Paljon keskustelua, paljon pohdiskelua. Tämä on se, tavallaan se harhautuminen, joka tapahtuu silloin, kun ne tunnet, että on pyhän voimaa. Mä olen itse vakuuttunut, että tarvitaan pyhän tulen voima, mutta tiedätkö mitä, mä uskon, että Jeesus on vielä vakuuttuneempi, että tarvitaan pyhän hengen. Tulen voima. Hän on vielä vakuuttuneempi kuin me olemme koskaan näistä asioista, että tarvitaan pyhän hengen tulen voima. Ja hän on varautunut, valmistunut vuodattamaan tänäänkin. Tässä on nyt pyhän hengen tulta ja voimaa. Että hän auttaa sinua, hän nostaa sinut, hän vapauttaa sinut, hän voitelee sinut, hän siirtää sinut uskonnollisista, järkeistä, opeista, tyhjistä teorioista, isien tyhjistä, perinnäissäännöistä, kirkkauden, tuntemisen, Jumalan valtakunnan elämän, parantumisen ja vapauteen, vanhurskauteen, rauhaan ja iloon. Pyhässä hengessä hän siirtää sinut Jumalan valtakunnan tuntemiseen. Tässä. Kun
ellei hän tule itse siis täytetyksi pyhällä hengellä, niin hän ei tiedä, mitä hän julistaa pyhästä hengestä. Ihmisen täytyy itse omistaa ensin se, mitä hän julistaa. Hän täytyy itse elää sitä, mitä hän julistaa. Kun sinä täytät pyhällä hengellä, olette täytänyt, mutta kun sinä täytät lisää, kun sinä täytät lisää, minä uskon ja haluan julistaa jo pyydän, että Jeesus tänä viikolla, kun tekee niin suuren muutoksen, että mä niin tuli aina, kun se näkyy sun silmistä, se näkyy sun elämästä, se kuuluu sun puheesta, se näkyy sun tekemisistä, se on sinun suuntautumisesi, se on sinun palvotyössäsi, ja sinä liikut toisenlaisessa hengen voimassa kuin tähän asti. Shadavokkaradona. Sinä nouset palvelutyöhön, pyhä niin tulessa tämä on se, mitä Jumala haluaa tämän. Jokainen meistä on yrittänyt parantaa sairaata, kuinka moni on yrittänyt parantaa sairaata? Kuinka moni on parantanut sairaata? Sitäkin tapahtuu. mutta liian paljon on yritetään parantaa. Tämän pyhän niin tulessa upottaminen vie siihen todellisuuteen, että sinä haluat parantaa sairaata. Koska sinä olet tullut voiman lähteelle, Jeesus sinussa on ilmestymässä. Shakavroni karatsore. Nyt pyhän hengen tulen jano on yksi sellainen avain. Ihmiset luulee, että me rukoilemalla, että Jumala muuttuisi, Jumala tulisi suosiollisemmaksi ja antaisi nyt jotain erityisiä lahjoja. Tähdästä on ollut vähän niin kuin tympäällä päällä, mutta jos se vähän niin kuin tulisi iloisemmalle mieleen ja antaisi meille vähän lisää. Tällaisia lapsen säätöksiä, kun uskon vielä näissä rukousprojekteissa, joista tehdään paljon työtä. Mutta Jeesus antaa yksinkertaisia ohjeita. Kuuntelun tätä. Katsotaan 6:31. Älkää siis murehtiko sanoa, mitä söisimme tai mitä joisimme tai niin pukeutuisimme, sillä tätä kaikkea pakanat tavoittelevat. Taivaallinen isänne kyllä tietää teidän tätä kaikkea tarvitsevat. Joten se siitä. Mutta etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen varuskauttansa. Niin tämä kaikki teille lisätään sanoissa. Tämä voidaan kiteyttää minun mielestä aivan yksinkertaisen totuuteen. Etsikää pyhän hengen tulossa niin siinä on kaikki. Etsikää pyhän hengen tulossa. Miten se tapahtuu? Jos otetaan tarkemman ohjeen täällä Luukas 11:9. Minäkin sanon teille, anokaa niin teille annetaan, etsikää niin te löydätte, kolkuttakaa niin teille avataan. Sillä jokainen anova saa ja etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Nyt kysymys ei ole siis siitä, että me annamme Jumalaa, että Jumala tulisi mielisuosiollisemmaksi, vaan meidän henki janoaa Jumalaa ja me onnistelemme sielun linnoitusten lävitse, sielun väärien ajatusten ja traumojen ja valheiden lävitse Jumalan maailmaan, että sielu ja henki sulautuu Jumalan maailmaan ja antautuu Jumalalle. Ja sillä tavalla me janoamme, anomme, etsimme ja kolkutamme, että meidän sisäinen uusi luomistyö, uusi ihminen nousee esiin ja vanha ihminen pannaan pois. Se on meidän kolkuttamista. Jeesuksen pelastustyö on annettu lahjana. Kuinka moni ymmärtää, että Jeesuksen pelastustyö on annettu lahjana? Amen. Silloin se tarkoittaa, että pyhän tulessa odottaminenkin on annettu lahjana. Niin, amen. Joten meidän ei tarvitse ansaita siinä mitään, mutta meidän osuus Jeesuksen pelastustyön vastaanottamisessa on mielen muuttuminen, mielen uudistuminen, mielen kääntyminen. Vastaanottaminen, avautumaan hänelle, pyhän tulelle avautuminen tarvitaan myös. Tarvitsemme sisäistä anomista, sisäisesti hengessä nousemista, kolkuttamista, etsimistä. Koska tämän prosessin kautta sun henki kasvaa, vahvistuu ja tämän prosessin kautta sinä tuomitset koko ajan sielussa, jolla pyhän hengen tulen esteet. Sen elämä, ne vaikutukset, jotka estäisivät tuolta oikeassa sen prosessin kautta, tuomitset koko ajan ja nouset hallitsemaan yhä enemmän hengen voimassa. Ja kun sinä hengessä annat, hengessä kolkutat, hengessä etsit, niin jonain päivänä se kohta tulee, joka ilmoittaa itsensä. Jumala ilmoittaa itsensä siinä etsimisessä. Hän avaa sinulle. Sinulle avataan. Jeesus antaa lupauksen, jota hän pitää. Mä uskon, että jokainen, joka janoaa pyhän tulta, joka etsii pyhän tulossa opettamista, anoo pyhän tulossa opettamista, kolkuttaa pyhän tulossa opettamista, hän tulee upotukset pyhän tulessa.
Koska Jeesus sanoi, jokainen anova saa, etsivä löytää, kolkuttavalle avataan. Hän sanoi vielä, että Jumalan mielihan on tässä niin kuin täysin selvä, että jos, hän sanoi, jos käytä isältä joukosta, niin voiko pyytää kalaa, eikä kalan sijasta anna hänelle käärmettä. Tai jos hän pyytää munaa, eikä anna hänelle skorpionia. Jos siis te, jotka olette pahoja, osaatte antaa lapsillenne hyviä lahjoja, kuinka paljon ennen niin taivaallinen isä antaa pyhän hengen. Ja voidaan lisätä pyhän hengen tulensa upottamisen niille, jotka sinä hänet anovat. Me olemme anoneet, me anomme. Anna sydämesi janon ja henkesi janon olla aivan hillitön. Olla sydämesi henkesi janon olla ihan hillittömän vahva, täysin kontrolloimaton. Tulen tätä ilmastyä, tulen tätä lankata. Tuli on luvattu, lupaus on annettu, veri on vuodatettu minun ylitse, niin synnin jäänteet on poistettu ja tuli on minun kanssani, niin minä saan janota ja etsiä antautua sellaiseen kirkkauden niin kuin läsnäolo, joka on aivan selittämättömän niin kuin, kirkkauden läsnäolo, joka ratkaisee kaikki. Jeremia 29 on tämmöinen kohta. Sillä minä tunnen ajatukseni, jotka minulla on teitä kohtaan, sanoo Herra, rauhan ajatukset antamaan teille toivotun lopputuloksen, suun jatkumisen palkkion. Silloin te käännette minun puoleeni, huudatte minua avuksenne, tulette ja rukoilette minua ja minä kuulen teitä, te etsitte minua ja löydätte minut, kun te etsitte minua kaikesta sydämestä. Ja niin minä annan teille löytää itseni, sanoo Herra, ja minä käännän teidän kohtaanne. Tämä on vanhanliiton ilmoitus. Ja vanhanliiton tilanne oli erilainen. Vanhanliiton aikana synni ja kuolemallakin erotti ihmisen Jumalasta. Eikä ollut helppo tavoittaa siis Jumalaa. Vanhanliiton profeetat oli harvinaisia, koska tarvittiin erityinen luonne, erityisiä ponnisteluja, että tämä yhteys Jumala voisi ilmestyä. Ja nyt Uudessa liitossa tilanne toimii. Jeesus etsii nyt sinua. Jeesus haluaa ilmaista sinulle itsensä, koska hän on ottanut sinut jo omakseen. Sinä olet jo nyt hänen omansa. Sinä olet hänen pelastusverkossaan jo. Täydellisesti tässä hänen suunnitelmassaan kiinni. Joten nyt sinun ei tarvitse ajatella tämän Jeremian niin jakeen mukaan, että se olisi niin ehdottoman vaikeaa. Vaikassa kukaan se oli tosi vaikeaa, koska ihmiset oli synnin ja kuoleman lain alla. Me ymmärrämme sen, että jos uskoton yrittää päästä Jumalan yhteyteen, vaikka on Mooseksen laki ja vaikka on lupauksia, se on ihan erilaista kuin silloin, kun siellä on pyhä henki sun sisimmässä, silloin kun siellä on pyhä, niin sisään opetus ja Jumalan läsnäolo on ihan eri maailma. Joten nyt hylkää sellainen ajatus, että Jumalan kohta on myös vaikeaa, että Jeesus ei haluaisi täyttää pyhän hengellä tulella. Pyhän hengen tuli on silloin yllässä tämän. On sinun sisimmässä, on sinun ylläsi, virtaan koko ajan, kosketaan, vaikutaan koko ajan. Kunhan sinun ajatuksesi on vapaa vastaanottamaan, sinun ajatuksesi sielussa on vain vapaa vastaanottamaan, ja kaikki on jo virtaamassa sinulle, kaikki on jo vapautettu vastaanotettavaksi. Shakarode. Me tarvitsemme tämän suuntautumisen, Jumalan tulee Jeesuksen todellisuuteen suuntautumisen, me tarvitsemme mitään suorittamisen ponnisteluja sinänsä, ansaintaa tai muuta. Kolossalaiskirje 3:1. Jos te siis olette heränneet Kristuksen kanssa, niin etsikää sitä, mikä on ylhäällä. Mitä on ylhäällä? Pyhänen tuli. Pyhänen tuli on ylhäällä. Amen. Me etsimme pyhänen tunteen, joka on ylhäällä. Jossa Kristus on, istuen Jumalan oikealla puolella. Siellä Jeesuksessa ja Isässä on tuli, jonka hän vuodattaa. Olkoon mielenne siihen, mikä ylhäällä on, älköön siihen, mikä on maan päällä. Sillä te olette kuolleet ja teidän elämänne on kätkettynä Kristuksen kanssa Jumalassa. Kun Kristus meidän elämämme ilmestyy, silloin tekin hänen kanssaan ilmestytte kirkkaudessa. Kaikkiin näihin Jumalan ilmoituksiin tai Paavalin ja apostolien opetuksiin, Jeesuksen opetuksiin, kun puhutaan Jumalan valtakunnasta, puhutaan pyhästä hengestä.
niin me voimme aina lisätä siihen Pyhän Hengen ja tulen olemuksen, Pyhän Hengen tulen läsnäolo. Olkoon mielenne Pyhän Hengen tuleen, älköön siihen, mikä on maailmassa. Te olette kuolleet, mutta teidän elämänne on kätkettynä Pyhän Hengen tulen voitamassa Kristuksessa. Kun Kristus ilmestyy Pyhän Hengen tulessa, niin silloin sinäkin ilmestyt hänen kanssaan Pyhän Hengen tulessa. Ja se uusi elämä, joka hän on valmistunut, ilmestyy sinussa Pyhän Hengen tulessa. Jumalan valtakunta on tulen maailma, jotta Pyhän Hengen niin voittelu ja vaikutus pääsee meidän elämään, niin se tulee ensin Hengen kautta, sitten sielu tulee omaksua se, sielu sulautuu siihen. Ja Jumalan valtakunta on ihmisen sisäisessä elämässä, sisäisessä ajattelun maailmassa, Hengen ja sielun sisäisessä yhteydessä. Tämä on se uuden liiton, uuden luomuksen olemus, sisäinen yhteys Jumalassa. Ja sen takia niin meillä on nyt Jumalan valtakunta mahdollista saavuttaa Pyhän Hengen tulessa upottamisen kautta. Jumalan valtaherraus, kuninkuus, auktoriteetti ilmestyy siinä muodossa, kun hän on, niin vain Pyhän Hengen tulessa. Pyhän Hengen tuli pystyy opettamaan meille, vain Pyhän Hengen tuli pystyy opettamaan meille asiat, jotka on meidän järkemme ulkopuolella, meidän tunnemaailman tietoisuutemme, alitajuntamme ulkopuolella, meidän koko inhimillisen olemuksen ulkopuolella. Pyhän Hengen tuli tulee korkeammasta lähteestä. Ja silloin kun Pyhän Hengen tuli, joka tulee korkeammasta lähteestä, koskettaa sinua, niin silloin hän pystyy muuttamaan sen sellaisen alueen, missä sinä et voi ajatellakaan muuttaa itseänsä. Ja se sinulla ei ole mitään toivoa, että hän, Jeesus, koskettaa. Ja Pyhän Hengen tulessa on voima koskettaa DNAta, koskettaa alitajuista hermojärjestelmää, autoimmuunijärjestelmää, kaikkia solurakenteita, kuulosoluprosesseja, elämänprosesseja, biologisia prosesseja ihmisen elimistössä. Pyhän Hengen on kyky koskettaa kaikkia kulmia, vaimoja, räihnäyttä, kaikkea, mikä puuttuu ihmisen luoda uutta. Pyhän Hengen tulessa on täydellinen lahja Jeesuksesta tuoda meidän resurssien käsityskykymme yläpuolelta. Jumalan ratkaisua, Jumalan siunausta, Jumalan elämää meidän siunauksemme, että me voisimme tavoittaa sen tarkoituksen suunnitelman, joka tänä päivänä jokaisella on elämässä Jumalasta, joka tulevina päivinä meillä kirkastuu. Kun Jumalan valtakunta tulessa on sun sisäisessä maailmassa, niin silloin Jumalan usko hallitsee, Jumalan rakkaus hallitsee, Jumalan ilmestystieto hallitsee. Ja se sisäinen Jumalan valtakunnan läsnäolo tarkoittaa silloin Pyhän Hengen voitelu on silloin yllänsä myöskin. Ja voitelu pystyy vahvistamaan sen, mitä sinä olet tekemässä. Ja tämä sisäisen tulen läsnäolon kautta Jumalan vaikutus ulottuu sun ulkopuolelle. Jumalan vaikutus ulottuu sun henkesi ja sielusi, fyysisen rajasi ulkopuolelle. Tämä on jotain aivan ainutlaatuista. Jeesuksessa tapahtui tällaisia ilmiöitä, kuinka voitelu oli hänen yllään niin laajalti, että ihmiset vain tuli tämän lähelle ja alkoi parantua. Ne tapahtui myöskin Pietarin elämässä. Pietarikin saavutti tämän tulessa upottamisen kautta tällaisen kirkkauden läsnäolon. Jos Pietari saavutti sen, niin sinä tulit saavuttamaan tämän saman. Nämä yksinkertaiset suuret, vahvat periaatteet oman uskon elämisen tavoitteeksi, koska Jumala on sama eilen tänään ikuisesti. Hänen sanomansa on sama, hänen suunnitelmansa, voimansa, ihmisen kohtaan on sama. Vapauttaa pimeän vallasta, tuoda ennen Jeesuksen kautta uusi pelastustyö, uusi suunnitelma, uusi elämä. Jumalan usko, ihmisystieto, Jumalan rakkaus, Jumalan tuli, Pyhän tuli, haluaa viedä meidät elämään, jossa kaikki on ehdetty, kaikki on ehdetty. Se brone karatsoorena kadon. Apostolien kätten kautta tapahtui kansassa paljon tunnustekoja ja ihmeitä, ja he olivat kaikki yksimielisesti koolla Salomon pylväskäytännössä. Muista ei kukaan rohjennut heihin liittyä, mutta kansa ylisti heitä.
Herralle lisääntyi uskovaisia yhä enemmän sekä miehiä että naisia suuret joukot, niin että kannettiin sairaita aukeille paikoille ja pantiin vuoteille ja paareille, jotta Pietarin kulkeessa hänen yllään oleva sätilällä hehku sattuisi johonkuun heistä. Mutta nyt pieni huomaus, se oli myöskin hänen sisimmässään tämä sätilällä hehku. Hänen sisimmässään oli myöskin tämä sätilällä hehku. Mutta sätilällä hehku laajeni ja virtasi ja se täytti hänen fyysisen olemuksensa ja meni yli hänen fyysisen ruumiinsa rajojen ja se kirkkauden pilvi liikkui hänen mukanaan. Jotta Pietarin kulkiessa hänen yllään oleva säteilevä hehku sattuisi jonkun heistä. Se on mikään varma, se on väärä käännös. Se on säteilevä hehku, että se on. Myös ympärillä olevista kaupungeista kokoontui paljon kansaa Jerusalemiin ja he tuovat sairaita ja saastaisen henkeen vaivaamia. No nyt on tapahtuu tälläkin päivänä tuodaan sairaita ja saastaisen henkeen vaivaamia kokouksiin, mutta sattumalta joku voi parantua, mutta täällä sanotaan toisen. Ja kaikki ne parannettiin. Ja kaikki ne parannettiin. Silloin kun tuli oli saanut vallata miehen, Jumalan miehen, niin kaikki ne parannettiin. Shakarvaali karatsoi. Tämä Jumalan anteeksiantamuksen voima on pyhänin tulessa toteutunutta oikeudenkäyntiä. Kaikkia pimeyttä vastaan, sairautta, syntiä, demonisaatio, traumaattisuutta, elämässä kirouksia vastaan, pyhänin tulessa toteutettu oikeudenkäynti pimeyttä vastaan on Jumalan anteeksiantamuksessa. Isän kirkkauden anteeksiantamuksessa. Anteeksiantamuksessa tapahtuu tämä tulen kosketus. Jokainen, joka on kokenut anteeksiantamuksen Jumalan rakkauden kosketuksen ja synnin tunnustamisen ja hylkäämisen kautta, niin se tunnet vaan jotain ihmeellistä suli minun sisimmässäni, jotain suurta vapautta tuli, jotain tapahtui, jotain muuttui, jokin uusi vaikutus tuli koko sielun maailma. Sairaus saattoi lähteä, kirous saattoi murtua, joku elämän ongelma saattoi täysin hävitä. Ja tämä Jumalan hengen tulen kosketus on siis yliluonnollisella tavalla koskettanut sua. Ja nyt tulen. Niin tulee lupaus. On yhtä pitävä tämmöisen Jeesuksen lupauksen kanssa tai julistuksen kanssa Johannes 14 ja 12, joka on kaikille meille, kaikille meille. Toisesti minä sanon teille, joka uskoo minuun, myös hän on tekevä niitä tekoja, joita minä teen. Ja suuremmin kuin ne ovat, hän on tekevä, sillä minä menen isän tykö. Ja mitä hyvänsä te annotte minun nimessäni, niin sen minä teen, että isä kirkastettaisiin pois. Joka uskoo minuun, ja hän on tekevä samoin tekoja. Tämä on pyhän hengen tulen soluttamisen päämäärä. Voisitko ajatella, että tämä on minun tulevaisuuteni? Sano näin, rakas Jeesus. Rakas Jeesus, pyhän hengen tulen soluttaminen on minun tulevaisuuteni. Pyhän hengen tulen soluttaminen on minun tulevaisuuteni. Se on jo tänä päivänä. Se on jo tänä päivänä. Nyt jo tulen opetukseksi. Nyt jo tulen opetukseksi. Mutta lisääntyvä pyhän hengen tulen soluttaminen. Mutta lisääntyvä pyhän hengen tulen soluttaminen tulee toteuttamaan Jumalan suunnitelman elämässä. Tulee toteuttamaan Jumalan suunnitelman elämässä. Ja minä uskon, mitä sinä sanoit, Jeesus. Mitä sinä sanoit, Jeesus, että joka uskoo minuun, niin myös hän on tekevä niitä tekoja, joita minä teen. Niin myös hän on tekevä niitä tekoja, joita minä teen. Ja suurempikin kuin ne ovat, hän on tekevä. Ja suurempikin kuin ne ovat, hän on tekevä, sillä minä menen isän tykö. Sillä minä menen isän tykö. Ja vuorotan pyhän hengen, niin kuin hän sanoi. Ja vuorotan pyhän hengen, niin kuin hän sanoi. Vuorotan pyhän hengen tuleen. Vuorotan pyhän hengen tuleen. Minä saan olla osallinen pyhän hengen tulen vuorotuksesta. Minä saan olla osallinen pyhän hengen tulen vuorotuksesta. Ja pyhän hengen tulessa minä muutun. Ja pyhän hengen tulessa minä muutun. Paranen, nousen, uudistun, vapaudun. Saan uuden voittelun. Ja Jumalan suunnitelmat toteutuu elämässäni. Ja Jumalan suunnitelmat toteutuu elämässäni. Kiitos Jeesus. Aamen. Halleluja. Jeesus pyydät, että sun kirkkaudesi voima, pyhän hengen tuli ja voima laskeutuu lisää. Koko ajan Herra sinä vuorot lisää tulta ja voimaa. Herra täytä janoiset sydämet ihmeellisellä hyvyydellä, sillä tulee voimalla pyhän hengen selittämisen taivaalle läsnäolo, uudistava voima, sielut,
vapauttava, parantava, uudistava voima. Täytä tällaisella rakkauden, kirkkauden voimalla. Nyt tämän shikroori karotsori. Sanoin, nyt kun päinen tuli on koskettanut sinua, niin sä oot saanut ilmestyksen evankeliumista, sä oot saanut ilmestyksen Jumalan rakkaudesta, sulla on jo sitä. Mutta nyt mä ymmärrän tämän, että me olemme jollain tavalla erikoisessa ajassa nyt. Et nyt on jo todellisen Jumalan suuren ilmestymisen aika. Amen. Todellisen väkevän taivaallisen uuden läpimurron aika. Nyt ei pyöritä vanhaa koneistoa, vanhaa juttuja virittämällä ei päästä kovin pitkälle enää. Nyt on uuteen astumisen aika. Nyt on jollain tavalla syvemmän viime uudistuksen, syvemmän puhdistautumisen, syvemmän Jumalan antamisen aika, koska aikaisemmin ehkä elämän historiassa. Mä en tiedä, jokaisella on elämässä tämmöisiä vaiheita, mutta mä uskon, että tämä on seurakunnan täyttämyksen aikaa. Tämä on aika, jolloin Jumala nostaa seurakunnan asemaan niin oikeuksiin siihen varustukseen, joka hän on tarkoittanut oikeasti. Ja hän poistaa sen alennustilan, hän poistaa sen hämmennyksen, sekaannuksen, sen keskeneräisyyden, sen semmoisen turhauttavan, pettymyksiä aiheuttavan tyhjyyden. Hän poistaa sen ja hän avaa tämän pyhän tulen kautta valtakuntansa. Hän avaa pyhän tulen kautta valtakuntansa, valtaherrantansa, rakkautensa, ilmestyksen voiman, Jumalan uskon voiman. Kaikki valtansa hän avaa seurakunnalle tämän. Ja tässä prosessissa jonkun täytyy mennä edellä. Jonkun täytyy olla pään tien raivaajana siis. Joku ihminen on ensiksi ottanut jotain vastaan, sitten hän jakaa sen muille. Tässä pyhän tulessa upottamisessa niin Jumala odottaa jotain meiltä. Jokainen meistä on käynyt erikoista pyhän hengen kasvattavaa prosessia, syvää uudistustyötä, uudistumista, sellaista hengen ja elämän Jumalalle tilittämistä, itkua Herran edessä, uudistautumista Herran edessä, tämän maailman systeemistä luopumista, vääristä periaatteista luopumista, pimeyden juonista, irtisanoutumista. Jokainen on käynyt tällaista syvää niin kuin ahtaan portin lävitse käymistä. Ja testannut henkeään ja sisintään Jumalan edessä ja Jumala on koetellut sinua myöskin ja Jumala on koskettanut sinua, Jumala on antanut sinulle erästä opetusta ja vaikutusta, inspiraatiota. Niin mä uskon, että tämä työ ei ole ollut turha. Ei ollut turha. Mä koen, että nyt Jumala haluaa juuri nyt antaa erityisen pyhän hengen tulevuorituksen tässä hetkessä nyt, tänään ja tässä. Tulkaa tänne ja tehdään tämmöinen rukouspiiri ja otetaan vastaan.